olen Simo Skrökki. Tällä hetkellä olen oululainen, mutta kesät vietän mökilläni Pudasjärvellä. Käytän tätä puhekommunikaattoria, kun puheestani ei aina tahdo saada selvää. Puheen tuottamisen vaikeus ja sen puuroutuminen johtuvat aika paljon aivosimulaattorin sähköjohtojen magneettikenttien tuottamasta häiriöstä puhekeskukseen. Ja kun herra Parkinson tahtoo jäykistää poskilihaksia, muutenkin tulee puheterapeutin tehtävästä aika vaikeaa. Saadessani Parkinsonin taudin diagnoosin olin 41-vuotias ja työskentelin sähköurakointiliikkeen tarjouslaskijana. Olin vielä 10 vuotta töissä tässä samassa firmassa. Kiitos hyvän pomon, auttavaisten ja lojaalien työkavereiden. Minulta kysyi psykologi, että mitä ajattelin silloin kun sain diagnoosin ja olin aika nuori. Sanoin, että jos maailma tähän kaatuisi, se olisi kaatunut so aiemmin. Kyllähän se arki kuin myös elämä muuttuu, mutta muuttuuhan se niin sanotulla terveelläkin ihmisellä. Eikä kaikki ole ollut huonoa tai negatiivista, ei ainakaan kannata ajatella niin. Pitää pohtia mitä kaikkea olisi jäänyt kokematta, jos ei herra Parkinson olisi iskenyt. Minäkin ajattelen usein, että elämän kumppanikin olisi jäänyt kohtaamatta, kenet sattumalta tapasin vaikeavammaisten kuntoutuskurssilla vuonna 2006. Tämä on positiivista ajattelua ja silloin juuri mikään ei ole mahdotonta. Hitaus ja näppäryyden puute haittaa, mutta lähes kaikki onnistuu kun on aikaa. Mutta ei kannata ennakkoon pohtia, että uskaltaako sitä lähteä tai tehdä jotain. On näet varmaa, että näin toimien kohta ei tule lähdettyä mihinkään. Voisihan sitä ajatella negatiivisesti, olla katkera ja syyttää huonoa onnea. Mutta mitä se auttaa? Ja ketä sitä syyttää? Negatiivinen asenne rasittaa kanssaeläjiä, ruokkii vain huonoa oloa ja pahentaa sairautta. Olen tehnyt sairastumiseni jälkeen kaikennäköisiä töitä ja saanut monenlaista valmiiksi.
Tosin aikaa on kulunut vähän enemmän kuin ennen. Nyt viime kesänä tein tuon kuvissa näkyvän liiteri- ja varastorakennuksen katon sekä viimeistelin ovet ja ikkunat. Minun yksi tuttava sai Parkinsonin diagnoosin pari vuotta sitten. Häneltä kun kysyy tehdäänkö jokin homma ensi kesänä, niin hän vastaa. Riippuu siitä missä kunnossa olen ensi kesänä. Noinhan se menee kaikilla ihmisillä. Mutta ei sitä kannata noin todeta ja ikään kuin elää valmiiksi ettei pystyisikään. Olen myös kasvanut ihmisenä Parkinsonin ansiosta. Nyt pystyn näkemään ihmiset todellisina joka tilanteessa, enkä kiireellä pilaa kanssakäymistilanteita. Tarkoitan tällä paljolti myös sitä, että näen nyt kuinka hyviä kanssaihmiset ovatkaan. Ja se yksi on todessa. Kiitoksia kuulijoille, että jaksoitte kuunnella minun tarinoita näin koneen välityksellä. Toivottavasti tästä oli jotain hyödyllistä teille. Hymyillään kun tavataan.